Aloitus. Onko kellottaja valmis? Onko Kalle valmis? Start! Siitä 80, helppoja. Ja alas. Ei mitään ongelmaa. Mitä lastaa Kalle sitten? Ahaa, 105 kiloa. Tämä olisi tämä hetki kärki tulos sitten. 30. 105 kiloa, no niin. Sieltä rinnalle, hyvä. Ja aivan kevyttä alas. Se oli kyllä ihan. Vieläkö Kalle näyttää? 35 jäljellä. 35 jäljellä. 30. Elikkä nyt sinne lähtee todennäköisesti 110 kiloa. Ja sieltä lähteekö vielä 110? Ja kyllä alas, oli helpon näköinen suoritus. 110. Ja siihen kättä yhteen, kyllä. Kalle lopettaa siihen, 110.